Oikein rattoisaa tiistai-iltaa sinne kotikatsomoihin ja tervetuloa seuraamaan Trailet.netin Mechanicup-testisarjan osakilpailua MIT-ohjon radalta. Tällä kaudella käytössä uuden R-Factor 2-simulaattorin beta-versio, joka on nyt testikäytössä tulevia kausia varten. Simulaattorissa uutena esimerkiksi Real Track, eli muuttuva rata, kumin kertyminen, ajolinjat, kaikki vaikuttaa kaikkeen. Ja ehkä eniten katsoja kiinnostavimpana tekijänä on realistinen sää. Selostamassa meillä on tänään minä, Aleksi Uusi-Jaakkola, sekä selostajakommentaattori Sami Silventoinen. Tervetuloa! Kiitti, kiitti ja hyvää iltaa kaikille katsojillekin. Mehän Samin kanssa tuossa itsekin ajettiin tätä sarjaa ja päädyttiin sitten loppujen lopuksi tänne selostaman puolelle. Mites Sami alkukausi meni? No päin vittuahan se meni. Lyhyesti ja ytimekkäästi Samihan tuon meille suoltaa. Mutta siellä on jo aika jo täydessä käynnissä ja voitais tähän väliin vaikka katsoa mitä Pekka Pouta ennustaa. Joo, tuossa kattelin tota sääennustetta ja Pekkahan oli vähän niinku sillä linjoilla, että aikaa jossa, joka nyt tuossa loppuu, niin ei sadetta nähty. Eli Pekkahan oli ihan oikeassa siinä. Ja sitten kilpailuun on luvassa kanssa aurinkoista ja lämpötilan pitäisi olla siellä jossain 10 ja 20 välillä, mutta kylmempi kuitenkin kuin aikaa jossa. Eli katsotaan, miltä näyttää itse kisassa, kuinka hyvä Pekan säännöstä tänään oli. Kyllä vain, nimittäin lämpötila on kohonnut täällä jo MIT-ohjossa 29 asteeseen ja radan lämpötila on myös sama. Aurinko paistaa täydeltä taivaalta ja näyttää siltä, että kisa ajetaan kuivassa kelissä todellakin. Ja aikajat on saatu päätöksen, siellä viimeiset kuljettajat vielä viimeistelevät viimeistä aikakierrostaan. Tänään meillä paalulla Mikko Elf, neljäs kilpailu, neljäs aika-ajo, neljäs paalu, aivan huikeaa. Toisena Jani Angle, 0,143 sekuntia perässä, eli vain kymmenyksen jääneenä Mikko Elppistä toisena. Siinä heti kolmantena Eero Worsblom, jäänyt tuommoisen puoli sekuntia kärjestä. Neljäntenä Hannu Etupaltta, sarjakärki. Nyt on ehkä vahvin aika jo Hannulta, mitä on nähty tällä kaudella. Nimittäin Hannu on viihtynyt tuolla top 10 jopa heikommalla puolella noissa lähtöruudussa. Ja kisavahvuus Hannulla on ollut loistavaa ja veikkaan, että neljännestä ruudusta lähtiessä, niin Hannu kyllä taistelee tänään voitosta. Viides ruutu, Sami Angle. Reilun sekunnin jääneenä jo Mikko Elfin paaluajasta. Kuudentena Petri Salmenius, seitsemäntenä Harri Asiala, kahdeksantena Aleksi Voutilainen, yhdeksäntenä Kai Nurmi, kymmenes Jesper Räisänen. Jesper Räisänen palaa jälleen kilparadoille R-Factor 2 puolella. Ja yhdentenä toista Petteri Kantakari. Petteri Kantakari on kerrankin päässyt viimeistäänkin vauhtiin ja nyt 11 ruutu. Siinä takana Joni Ahvenainen, 12, 13 Eero Klami, 14 Matti Kuusala, 15 Timo Harju. Timo Harju ajoi tuolla Infineonissa, eli Searspointin radalla uransa parhaan kilpailun, oli neljäs. 15 Jyrki Väänänen, 16 Pertti Uppala. Aika vähän saatu kuskeja mukaan, tuommoinen 16 kappaletta. Nyt alkoi justin toi warm-upista aikaa 5 minuuttia. Mitäs mieltä Sami tuosta lähtöjärjestyksestä? No lähtöjärkkähän on melko mielenkiintoinen. Tosin paalu on ehkä kohtuu odotettu. Elfihän on ollut aika nopea tässä näin. Ja sitten voi miettiä toi, että toi Hannuhan on kerrankin tuolla kohtuu lähellä kärkeä startissa. Että Hannuhan johtaa sarjaa lähinnä tommosella Hannu Hanhimaisella ajolla, että keräällään muuten virheiden takia pisteitä ja mummoillaan itse siellä, että katsotaan miten Hannu nyt lähtee kisaan, kun on asetelmatkin vähän eri kuin aiemmin. Joo, jos lyhyesti vilkaistaan tuota pistetilannetta, niin meillä on siis Hannu Etupaltta sarjakärkenä 49 pistettä, toisena Tomi Katila 45 pistettä ja Tomi Katila ei aja tänään. Kolmantena Jani Angle 36 pistettä. Neljäntenä Teemu Tihekkari 35 pistettä, viidentenä Aleksi Uusi-Jaakkola 31 pistettä ja en aja tänään, voin jo vahvistaa tässä vaiheessa.
Kuudentena Harri Asiala 31 pisteellä myös. Seitsemäntenä Eero Forsblom 25 pisteellä. Kahdeksantena Aleksi Voutilainen 20 pisteellä. Yhdeksäntenä Mikko Melkkiä 16 pisteellä. Ja Mikkohan ajoi vain tuon avauskilpailun Sepangissa. Kymmenentenä sitten Juho Väänänen 14 pisteellä. Näyttää kyllä siltä noiden pistetilanteiden merkeissä, ja tää on nyt kumminkin kauden toiseksi viimeinen kilpailu jo. Ja lähtöjärjestystä katsotaan, niin siellähän on sitten niin kuin kärkipakasta etupautta Anglet, Hiekkari, Forsblom. Sen sijaan Katila, minä ollaan poissa kilpailusta. Näyttää kyllä siltä, että menee pakka vielä ihan uusiksi tässä loppukaudesta. Niin, mut kisassa ne pisteet vasta jaetaan, että katsotaan nyt miltä tää näyttää tosin. Onhan täältä jo puolet kuskeista pudonnut. Itseni mukaan lukien tosin voin tässä väittää vielä ajamaani viimeisen kisan, että tää johtuu vaan silkasta unohduksesta. Tää kilpailu viimekertainen polkimien rikkoutumisesta, jotka itse asiassa edelleen korjaamatta. Mutta tosiaan katsotaan mitä kisassa käy. Et nää on kuitenkin semmosia autoja ajaa, että näillä saa sählättyä itsensä pihalle tuossa startissa ja sitten muutenkin missä sattuu näköjään. Kyllä vaan, ja tänään siis ajetaan 35 kierrosta kisamittaa, ja kierrosajat huitelee tuolla minuutti 18 paremmalla puolella. 35 kiekkaa, veikkaan, että bensa ei tule riittämään, pakollinen varikkostoppi lähes kaikilla, ja veikkaan, että kaikki tulee käymään pitillä polttoaine, sen sijaan ei vaan riitä. Ja rengastaktiikka, veikkaan kyllä, että renkaat tulee kestämään sen sijaan, kun Pekka Pouta loitsii meillä semmosia säitä, että tässä 4 minuutin aikana on lämpötila laskenut 15 astetta tuolla radalla, että siellä nyt on radan lämpötila vain 15 astetta. Mitäs Sami, oot mieltä tämmöisestä sääilmiöstä? Niin, mä en oo koskaan tuolla Jenkeissä, enkä varsinkaan Mid-Ohiossa käynyt, mutta jotenkin mun mielestä tuntuu aika mielenkiintoiselta, että tässä lyhyessä ajassa on 15 astetta pudonnut toi lämpötila, ja tosiaan nyt ollaan 13, se on tässä viimeisen 30 sekunnin aikana tippunut 2 astetta. Ja yksi mielenkiintoinen asia on myös tää, että sekä radan että ilman lämpötila on täsmälleen sama ja vaihtuu samaan aikaan, joten kyllä tää mielenkiintoinen sääilmiö tarjoaa varmasti meille haastavaa kisaa. Todellakin, ja tällä kaudella ei ole yhtään varmuppia ajettu ilman vesisadetta, ja ainakin tällä hetkellä näyttää, että nyt sitä vettä ei tule, mutta odotetaan nyt pari minuuttia vielä, että tulisiko sitä vettä tässä varmuppissa sittenkin. Niin, nyt tosiaan kun radan lämpötila on 12 astetta täällä Mid-Ohiossa, puhutaan kuitenkin ei niin pohjoisesta osasta Amerikkaa, niin kylmä täällä näyttää olevan. Kyllä, pitää varmaan ihan kaivaa villapaitaa päälle, tuolta meinaa täällä ihan huurtua selostamalla sit tykkänää umpeen, nää mitään enää. Siellä sitten tuota niin varmuudessa saatu pari kilpailu kierrostakin aikaa, niillä Eero Klamio jäänyt 1.20.3. Ahvenan 1.22.9, että vähän veikkaa, että kumminkin kärki painaa semmoista 1.19 matalaa, 1.18 korkeata heti kärkiin. Joo, mä en oo kauheasti seurannut, niin mä katon sitten mitä kisassa elää, että siinä lähdetään heti pelaa peliä. Kyllä vain. Ja ratahan on siis tunnettu kisarata Mid-Ohio. Täällä on erittäin vähän ohituspaikkoja, mitä tosta nyt kuulin, että kuljettaja Jani Angle kommentoi, että todella vähän ohituspaikkoja ei oikeastaan ollenkaan. Itse kyllä vetäisin, että parhaas ohituspaikka tulee olemaan ton pitkän suoran jälkeinen oikea. Joo, ilmeisesti tosta niinku T3:sta puhut. Kyllä vain. Puhut, ja joo, se on varmaan T2:seenkin pystyy hakemaan, jos ykkösmutka menee vähän pieleen, eli se on aika selkeä siinä ne kovat jarrutukset ohituspaikkoina. Muuten
on aika syheröistä sitten, joten en usko, että siellä ohituksia ilman suurta virhettä sattuu. Joo, ja noin on mielenkiintoisia noin kanttarit tällä radalla, nimittäin jos leikkaat vähän liikaa, niin siinä jopa kaataa autonsa, että täällä on muutama auto jo romutettu tänä viikonloppuna. Joo, näköjään. Ja sitten siellä jo pyydetään ylimääräisiä henkilöitä poistumaan radalta ja saadaan autot lähtöruutuun lämmittelykierrosta varten. Paululla siis Mikko Elf toisena, Jani Angle kolmantena, Eero Forsblom neljäntenä, Hannu Etupaltta viides, Sami Angle kuudes, Petri Salmenius seitsemäs, Harri Asiala kahdeksas, Aleksi Voutilainen yhdeksäs, Kai Nurmi kymmenes, Petteri Kantokari 11, Joni Ahvinainen 12, Erklami, 13, Rauno Kokko, 14, Matti Kuusala, 15, Timo Harju, 16, Jyrki Väänänen, 17, Pertti Uppala. Ja sieltä sitten pikkuhiljaa autot nyt kättävät liikkeelle ja otetaan lämmittelykierros. Ja lämpötila nousi sitten tuon varmupin jäätävän tilanteen jälkeen tuonne 20 asteeseen, että siellä hätäisimmät varmaan jo kerkäs rengaspaineita muutolla. Siinä siis kuljettajat kaartavat tälle pitkälle takasuoralle. Tämän suoran päässä kyllä tullaan näkemään ehkä parhaimmat ohituspaikat, nimittäin siellä tulee sen jälkeen tiukka jarrutus kaartaan oikealle, jonka jälkeen heti vasemmalle. Eli siinä on kyllä mahdollisuus puolustaakin tuota omaa paikkaansa ja seuraava mutka taas sen sijaan kartaa oikealle, ja tämä on tämmönen vähän niinku mikkihiirirata. Täällä kyllä tullaan näkemään hyvää taistelua. Joo, varmasti. Tää on kuitenkin tämmönen kuskirata, et erittäin tekninen rata. Toi kakkosektori ja tietty toi lyhyt viimeinen sektori kanssa. Ensimmäinen ainoa sitten, jossa saa vähän hengähtää. Kyllä vain. Ja Sami ja minun lisäksi tietysti striimitiimiin kuuluu ohjaaja. Ohjaajana tänään meillä kuvaa tuottava Jaakko Mikkonen. Ja seuraatte siis Trellet.netin Mekanikap-kauden osakilpailua Mid-ohjen radalta. Käykää katsomassa tutustumassa kilpailuihin, kuvioihin www.trellet.net. Sieltä vaan rekkaamaan foorumille ja osallistumaan näihin mahtaviin kisoihin. Tällä hetkellä ainutlaatuista suomalaista sarjaa tarjolla. Nyt sitten katsotaan, siinä on oikealla Mikko Elf, Eero Forsblom, Sami Angle ajolinjalla. Vasemmalla sen sijaan Hannu Etupaltta sekä Jani Angle tuolla radan likaisella puolella. Sitten tulee valot, kolmas valo, neljäs valo, viides valo, kuka saa parhaan startin, sieltä lähdetään liikkeelle. Kyllä, Jani Angle ottaa aivan loistava lähdön radan likaiselta puolelta. Siinä Mikko Elf hiukan stumppaa moottoriaan ja sieltä myös Hannu Etupalta haastaa Eero Forsblomia kolmannelta sieltä. Hannu Etupalta osuu siinä hiukan Eero Forsblomia ja menee ohitse heittämällä. Sitä takaa sitten Petri Salmeniuskin hakee saman tien ohituspaikkaa ulkokautta. Riittääkö vauhti? Kyllä riittää, sieltä myös Petri Salmenius nousee. Eero Forsblom tippuu kauas. Loistavat lähdöt Jani Angleelta ja Hannu Etupalta, vai mitä Sami? Joo, kyllä. Hannu siinä ihan kisatilanne, kun osui Forsblomia, nyt on Salmeen, jos sitten yrittää, ei riitä kantti, olisi voinut siinä ulkokautta yrittää tai sisätä. Eli neljännellä siellä ajaa tuossa Hannun perässä. Forsblomi on nyt siinä kanssa ihan Salmeniuksen perässä kiinni, eli mielenkiintoinen kisa tulee, kaikki menee yhdessä letkassa. Ja kantsii varmasti tällä hetkellä tuolla siellä 11 olevaa Joni Ahvenaista seurata tässä kisassa. Hänhän on kova kuski, ja kun saa Rai-Rai-meiningin päälle, niin kyllä ukkoa putoo edestä. Kyllä, putoo ukkoa, jos toistakin ja välillä naistakin, mutta siitä ei nyt puhuta, vaan Jani Angle painaa kärjessä, repinyt siellä jo vajaan sekunnin ero Mikko Elfiin. Vaikuttaisi siltä, että Angle taitaa tämän kisataktiikan paremmin, nimittäin mies karkaa aivan horisonttiin. Ja Mikko Elfi ylivoimaisella paalulla tänään, niin ei pysty kyllä iskemään eikä antaa minkäänlaista vastusta. Joo, mä oon yllättynyt tuosta alun vauhdista Elfillä ja katsotaan miten toi nyt kehittyy toi kisa tosta.
Vaan se ollaan, että tuossa tulee aluksi pieniä virheitä ja se ero näyttää repeivän, mutta se tasoittuu tässä sitten pitkän kisan edetessä. Todellakin siinä sitten neljännellä sijalla ajaava Petri Salmenius on jäänyt Hannu etupaltaista kolmannelta sijalta jo tuollaisen vajaan sekunnin. Näyttää kyllä siltä, että ihan puhtaasti mennään eikä minkäänlaista ohitusyritystä olla näkemässä, jollei sitten siellä Rauno Kokko haastaa Harri Asialaa sieltä 9 aika kiivasti. Joo, Kokko on siinä 10 paikalla ja Ahvenainen kärkkyy siinä sitten kumpaakin, eli siinä on mielenkiintoista nyt seurata, mitä siinä käy ja miten Ahvenaisen vauhti täällä, että kuinka paljon hän on tähän kisaan valmistautunut. Joni Ahvenainen vetää seinään. Siinä vaan lähtee auto lapasesta ja osuu tohon kanttariin ja auto singahtaa seinälle. Siihen päättyy nyt kyllä Jonin kisa. Pystyy vielä jatkamaan. Kilpailun nopein kierros. Mikko Elf 1.18.397. Nyt ei kyllä pysty Jani Angle vastaamaan tuohon Elfin vauhtiin taas toisaalta. Elfi painaa siinä 40 kovemman kierros ja ottaa melkein tuon eron kiinni. Aivan, eli tosiaan ei niin kuin tämän ensimmäisen kiekan perusteella kannata vetää suuria johtopäätöksiä. Kannattaa katsoa, miten nuo erot tasaantuu ja Aleksi Voutilainen sieltä 8 haastaa Kai Nurmia sieltä 7. Nyt painetaan pitkää takasoraa, hiukan lähtee jo ulkokautta sinä Aleksi hakemaan, mutta kummalta puolelta lähtee? Ei lähde, joutuu nostamaan. Kai Nurmi sai jätetty yllättävän myöhäiseksi tuon jarrutuksen ja Voutilainen oli aika löysä tuossa ja luovutti eikä herkästi, vaikka siellä olisi ollut ajolinja, josta lähtee kuitenkin parempi pito ajolinjaa, sieltä olisi voinut lähteä yrittää paljon rohkeamminkin tuonne mutkaan. Ja sitten kisa on ensimmäinen keskeyttäjä. Pertti Uppola jättää leikin ketin siellä samalla. Mikko Elle alkaa lähestyä kisaa johtavaa Jani Anglea. Eroa ei ole enää paljon ja nyt katsotaan kierrossa, että ylitetään viiva. Jani Angle 1.19.0, Mikko Elle 1.18.7. Siinä takana sitten Hannu Etupoltta jää puoli sekuntia kärkikaksikosta. Siinä sitten Pete Salmenius ajaa sitten parikin pää nopeampaa kuin Hannu Etupoltta ja ottaa hevon kiinni. Joo, nythän toi Elfin ja Anglen mahdollinen taistelu auttaa Hannua, en usko, että Hannu ihan pystyy vastaamaan tuon kärkikaksikon vauhtiin, mutta siellä voi tapahtua mitä tahansa ja Hannu sit on siellä haaskana korjaa, kun sitten Elf vähän jo kurkkiikin siellä. Joo, ja tässä takasuoraan mennään. Aleksi Voutilainen haastaa edelleen Kai Nurmea. Siinä käytiin jo todella lähellä tuossa toisessa mutkassa ja jarrutuksessa meinasi jopa Aleksi Hokan ajaa perääkin. Siinä sitä kaikilla. Ja Forsblom meinaa ajaa pihalle ja puolispinnaan. Siinä sitten Sami Angle näköjään pääsi Forsblomin lähelle saman tien isku etäisyydellä. Samalla kun Pete Salmenius ja kärkikolmikko karkaa. Siinä sitten näköjään Hannukin saanut lisävauhtia ja ajanut siinä Elfi ja Angle jopa kiinni. Tästähän tulee vielä hyvä kisa, jos toi Angle vauhti ei tosta nouse ja Elfi ja Etupaltta pääsee tohon ihan kantaan kiinni. Juu. Pitää vaan toivoa nyt sitten, että siellä pidetään munat jäissä, ettei turhaan aleta riehumaan ylimääräisiä. Etupalta otti 80 kiinni kärkikaksikkoa edellisellä kierroksella, oli radan nopein mies. Nyt näyttää kyllä siltä, että pikkusen tulppaa kyllä Angle siinä ja Elfi pääsee jopa vähän imuun. Joo. Nurmi ja Voutilainen tappelee tää nyt 7. sijasta. Voutilainen oli ilmeisesti jo vähän aikaa edellä, mutta Nurmi kuittas. Kyllä, ja sieltä tulee edelleen toista parivaljakkoa, nimittäin Rauno Kokko haastaa Harri Asialaa sieltä 9. Nyt on kyllä Rauno Kokko imussa ja lähtee ohitse sisäpuolelle. Kyllä, siinä jopa osui hiukan perään, hiukan liian myöhään lähtee pois imusta ja ei pääse kuitenkaan. Nyt ollaan nähty tämmösiä hiukan jopa amatöörimäisiä virheitä tuossa takasuoran imutuksessa. Milloinkohan nähdään se ensimmäinen onnistunut yritys keneltäkään kuljettajalta? Ja Eero Forsblom on kaataa autonsa ja siinä Sami Angle menee ohitse. Eero Forsblom ottaa tuossa takasuoran korjaan keskisektorin kanttarista ja nostaa autonsa kahdelle pyörälle. Melkein kaataa autonsa, joutuu näistä vetämään leviäksi. Sillä aikaa Kai Nurmi
Kainurmi Aleksi Voutilainen käy kyllä todella kiivasta kamppailua. Siinä Kainurmi jopa peittelee niinkin rajusti, että ajautuu nurmikon puolelle. Nyt sen sijaan Aleksi Voutilainen saa aivan loistavan ulostulon viimeisestä mutkasta ja haastaa sinne jopa pää suoralla, mutta ei joutuu nostamaan. Siinä sitten Kainurmi ottaa kantarista ja nytkö lähtee auto Lapasesta, ei lähde. Siinä Aleksi Voutilainen pääsee konttiin kiinni, lähtee ulkokautta toiseen mutkaan. Mitenkä käy? Kainurmella on hyvät jarrutukset, mutta on radan likaisella puolella. Sinne menee Kainurmi syvälle ja pitkälle. Aleksi Voutilainen ei pysty ohittamaan. Kyllä nyt Kainurmi puolustaa sijansa loistavasti siinä sen sijaan, että Harri Asialakin pääsee konttiin kiinni. Joo, mielenkiintoista, miten tuo Voutilainenkaan ei ole päässyt Kainurmesta ohitteet. Kuitenkin yleensä on ollut aika eritasoisia kuskia, mutta nyt näköjään näyttää aika tasaiselta. Totta kai Voutilainen nyt näyttää selkeästi nopeammalta, mutta ohittaminen ei ole helppoa. Ei ole helppoa tosiaankaan, sen sijaan tässä kuvien ulkopuolelta kerron kärkitilannetta. Siellä Jan Jangle vetää edelleen junaa Mikko Elf toisena puolen sekunnin päässä ja sinne sitten puolen sekunnin päässä takana Hannu Etupaltta. Ei suurempia muutoksia, kovaa menee kaverit ja viimeisen kierrosaika on 1.19.3. Sen sijaan Hannu tästä kolmikosta edelleen nopeimpana. Ja siinä sitten menee Mikko Elf ensimmäisessä mutkassa erittäin leviäksi. Hannu Etupaltta pääsee iskuja täysyydelle. Lähtee toiseen mutkaan ulkokautta. Mitenkä käy Hannu Etupaltta? Mikko Elf on tuolla likaisella puolella rataa, josta saa näköjään paremman jarrutuksen. Yrittääkö Hannu Etupaltta kääntää sisäpuolelle? Ei pysty haastamaan. Joo, mutta mielenkiintoista nyt nähdä, että tässä on niinku asetelmat vaihtunut. Yhdessä vaiheessa Hannu jäi taas, nyt Elf on taas jäänyt, eli näyttää siltä, että Angle kärjessä on se, joka ajaa kaikista tasaisimpaa kisaa, ja se voi olla, että se on se, joka tuottaa kans tässä hedelmää. Joo, jos siellä on tosiaan Angle ajanut jopa rengastestiä, niin tietää, että rengasta joutuisi jopa säästämään. Sen sijaan sitten Elf ja Etupaltta tekee, siinä sitten taitaa Etupaltta tehdä jonkinlaisen virheen, nimittäin nyt jää kauas Etupaltta. Sinne pääsee jopa Pete Salmenius melkein kantaan kiinni. Joo, Etupaltta nappasi vähän liian ahnakasti tuohon kanttariin ja lähti siitä sitten perä irti ja sen takia vauhti kuoli kokonaan ja hävisi siinä sitten paljon aikaa. Kärjessä sama vauhti jatkuu, Jani Angle 1.19.1, Mikko Elf 1.19.1. Siinä sitten kolmantena Etupaltta 1.21.4, Pete Salmenius 1.19.3, Sami Angle 1.19.0. Tasasta 19 kyllä pojat paukuttaa. Nyt on taas Elf sit lähellä, katsotaan riittääkö Imu ja onko kanttia lähteä ohittaa tonne kolmosmutkaan. Ei taida Imu riittää, aika heikosti on näistä näköjään. Joo, ja tietysti vaikuttaa myös, että minkälaiset siivet on autossa, mutta nyt kyllä Elf pääsee hyvin Imuun ja lähtee sinne ulkokautta. Ottaa jarrutuksen myöhempään ja kyllä painaa. Osuu ja molemmat pihalle, mutta ei, Angle sai pidettyä hanskassa. Angle sai pidettyä. Siinä Mikko Elf vaan kääntää liian aikaisin sisään. Siellä on Jani Angle sisällä ja osuma tulee. Aivan. Pitäisikö katsoa uusintaa? Voitais kyllä ihan vaikka uusinta ottaa. Siinä Mikko Elf vaan tosiaan kääntää liian aikaisin sisään ja osuu Jani Angleen mielestäni. Kyllä ihan Elf saa peiliin katsoa ja kärsiä tuosta menetetyt sekunnit. Joo, Elfi ihan puhtaasti vaan käänsi liian aikaisin sisään, ei ajatellut yhtään, että Angle on edelleen siellä rinnalla, joten ihan oma moka. Ja Elfhän tippui viidennelle sijalle tässä sitten. Joo, siinä nähtiin jopa hiukan semmoista live-tuomarointia, että rangaistus tuli saman tien. Jep. Usakian näköjään, eli se Eero Forsbloomi pistänyt itseltään etupään kokonaan rikki ja on kuulemma 4 minuuttia varikolla nyt tuolla noin korjauttamassa autoaan, eli hänen kisa meni siinä sitten. Joo, ja muiden epäonnen myötä Aleksi Voutilainen on noussut hurjaa vauhtoa ja siellä sitten saman tien on Kainurmen rinnalla. Ohittaa Kainurmen ulkokautta kakkosmutkasta. Aleksi Voutilainen nousee sijalle 6. Ja juuri olin sanomassa tuossa, että Aleksi Voutilainen muiden epäonnen myötä noussut muutaman sijaan. Ja nyt sitten lähtee Kainurmi haastamaan. Kainurmi on kova jarrutuksessa. Painaa jopa sinne hiukan kylkeenkin. Ja Aleksi Voutilainen pystyykin pitämään sijansa tuolta ulkokautta. Hiukan jopa siinä peittää
peittää Kainurmelta tuota sisälinjaa, sinne Kainurmi joutuu vetämään pitkät lukkojarrut. Saa nähdä, nyt täytyisi kyllä Voutilaisen saada pari hyvää kiekkaa tohon, että pääsee karkuun noilta Kainurmen pommijarrulta. Siellä sitä kärjessä Jani Angle vetää tuttuun tapaan ja siinä Hannu Etupalta sitten reilun sekunnin päässä. Petri Salmenius sitten parin sekunnin päässä tuosta Hannusta. Samaan aikaan kun sitten katsotaan ja siellä sitten Forsblom edelleen korjaattomassa autoaan varikolta ja Rauno Kokkokin keskeyttää. Elikkäs miltäs me näyttää? Meillä on 12 kuljettajaa kisassa mukana. Joo, vähän nyt kyllä heikolta näyttää tää kuljettajien määrä. Puolet vähemmän kuin olisi avauskilpailussa. Aivan. Tai itse asiassa jos nyt katsotaan, niin on meitä vähän enemmän täällä kuljettajia kuin tuolla on vielä pari kiekkaa kärkeä perässä, Ahvenan ja Forsblom. Joo, kyllä miehet jatkaa loppuun asti, nimittäin siellä on tärkeitä pisteitä saatavilla. Siellä sitten sieltä 5 Mikko Elf. Katsotaan kuinka pystyy nousemaan vielä. Veikkaanpa, että aika nopeasti nousee tonne sijalle 4 tai 3. Elfillä meidän tätä vauhtia riittää. Elf on kyllä 4 paalupaikkaa ja 0 pistettä tällä kaudella. Eli ei yhtään kisaa vielä päässyt maaliin pistesijoilla, että toivottavasti mies tänään nyt ei sentään saisi edes jotain pistetä. Ei oikein hyvältä näytä ainakaan tää alun peruste. Elfihän on nyt sitten Sami Anglen perässä, kun tullaan taas tonne pisimmälle suoreen osuudelle ja vähän mokas ton kakkosmutkan ulostulo, eli ei pysty yrittää ohitusta nyt tällä kierroksella. Ja siellä kuvien ulkopuolelta Petteri Kantakari hienosti 9. sijalla. Siinä takana Matti Kuusela, Juho Väänänen täysin aseettomia. Matti Kuusela, nyt on kyllä niin uusi nimi, että täytyy kyllä sanoa, että onko hän joku uusi kuljettaja tässä sarjassa? Nyt kysyt kyllä erittäin pahoja. No, mutta kuitenkin siellä top 10 vääntää. Siinä kyllä nyt Angle. Mitä tekee Timo Harju? Nimittäin seikkailee siellä viimeisessä mutkassa nyt sen verran pahasti, että Sami Angle joutuu jopa hiukan nostamaan siinä ja Elfi on lähempänä kuin koskaan. Nyt tarvitaan hyvä ulostulo. Oi, niin sinne sitten Sami Angle osuu saman tien kanttariin ensimmäisessä mutkassa ja Mikko Elf pääsee jopa haastamaan tähän toiseen mutkaan. Mitenkä käy? Tänään on nähty parempia jarrutuksia tuota sisäpuolelta, mutta nyt kyllä Elfi ottaa hyvän jarrutuksen ja pääsee kyllä haastamaan nyt tähän pitkälle suoralle. Tai sitten ei. Joo, ei. Se on vähän taas toi, että ei kannattaisi yrittää ohitte siellä, missä se muka se paikka tulee, vaan odottaa sitä fiksuinta paikkaa. Mä en ole tietty ihan paras tohon asiaan kommentoimaan, kun itsehän menen just siellä ohitte, missä ensimmäisen kerran keksin. Ihan samaan kuin mutka tai suora tai seinä. Kyllä vai. Herkulliselta näyttää kyllä tämä mestaruustaistelu, nimittäin Hannu Etupalta johtaa Jani Anglea 13 pisteellä. Ja nythän näyttää siis siltä, että Hannu Etupalta on ottamassa tästä kisasta 20 pistettä ja Jani Angle 25 pistettä, eli ero putoisi tuohon 8 pisteeseen. Eli se tarkoittaisi sitä, että Jani Anglelle ei riittäisi vielä voittokaan. Varmasti viimeisessäkään kilpailussa, mikäli Hannu Etupaltta tulisi kakkosena maaliin. Kyllä vain, ja siinä heidän välissään siis Tomi Katila 45 pisteellä, mutta ei ole kilpailussa mukana. Ja siinä sitten siellä... Ja Jani Angle on sitten pihalla, ja Etupaltta siirtyi kärkeen, Angle tippuu Salmeniuksenkin taakse, otetaan suusinta. Siinä Jani Angle lähestyy tuota radan kakkosmutkaa ja siinä vaan yksinkertaisesti jarrussa tapahtuu jotain. Auto lähtee poikittain ja
korjausliikkeen myötä menee sinne pitkälle pitkälle nurmikolle. Nyt sitten turhaan mietittiin noita pisteitä, nimittäin nyt käytetty tilanne ihan päälaelle. Aivan joo, eli nyt Hannun mestaruus näyttää entistä helpommalta. Kyllä vain. Ainut haastaja olisi Tomi Katila, mutta Katila ei ole kisassa mukana, enkä ole minäkään. Sen sijaan Teemu Tihekkari. Ei ole Teemu Tihekkarikaan mukana, elikkä pisteiden top 5 ei ole ketään muita radalla kuin Jani Angle sekä Hannu Etupaltta. Ja pisteissä kuudentena olevaan ero on jo 14 pistettä, elikkä kyllä tämä nyt näyttää aika vahvasti Hannu ja Janin väliseksi jäävän. Tässä ollaan sitten 13 kierrosta pyöräytetty jo lävitte ja siellä sitten Mikko El haastaa Sami Anglea. Sieltä 4 miehet. Siinä meni jo pitkää luisuakin tuossa radan kakkosmutkan jarrutuksessa. Ja katsotaan nyt, miten tälle pitkälle suoralle tullaan. Kyllä Elf joutuu nyt kyllä luovuttamaan tämän taistelun ainakin tältä erää. Taitaa olla tässä kuitenkin radan tiukin taistelu. Siellä sitten Timo Harju varikolla korjaamassa autoa ja sekä Petteri Kantokari. Nyt en kyllä osaa sanoa. Joo, Kantokarilta puuttuu autosta keula puoliksi kokonaan. Eli siellä saattaa Kantokarikin viettää hetken aikaa. Siellä sitten Kai Nurmi joutuu jälleen kerran kynsi ja hampain tekemään töitä. Nimittäin peiliin on tällä kertaa ilmestynyt Harri Asiala. Sen sijaan Kai Nurmi menee saman tien pitkäksi, kun hänet mainitsin. Harri Asiala pääsee saman tien haastamaan radan loppuosilla. Nyt haetaan kyllä sitä, niin kuin Sami sanoi, ohi mennään siellä, missä pääsee, eikä katsota sitä paikkaa niinkään. Siellä sitten miehet jo lähestyy viimeistä mutkaa. Kai Nurmi on kyllä tänään saanut ajaa kyllä oikein tosissaan kilpaa, vaikka ei kuskeja paljon olekaan mukana. Joo, Nurmi on saanut vääntää koko ajan, eli nyt siinä on Asiala tosiaan edelleen siellä perässä ja Outilainen nyt pääsi karkuun tossa kun ohi meni, mutta ei se mitään, Nurmi puolustaa tuota seitsemättä siellä Joni Ahvelainen vetää renkaisiin ja siinä Hannu Etupaltta menettää malttinsa ja ajaa pihalle. Hannu on siellä nurmikolla nyt, sammuttaa autonsa ja Pete Salmenius kiittää ja kuittaa ja menee Jani Anglen kanssa ohitse. Hannu Etupaltta voitaisiin ottaa uusinta. Joo, katsotaan uusinta, eli siellä aika paha tilanne tulee, saa väistettyä, mutta sitten Etupaltta hakee tuolta likaset linjalta ja lähtee vähän oudosti kääntämään mutkaan. Eli kun on eri linja, erilainen kääntösä, niin siinä lähtee perä irti vaan. Ja sitten kyllä. Hannu saatiin mielenkiintoa heti tähän kisaan, kun Hannu jatkaa tuolla neljännellä sijalla. Kyllä vain, eikä siinä ole kaukana Sami Angle sekä Aleksi Voutilainen, että miehet tulee kyllä haastamaan Hannua. Korjaan, eipä se ollutkaan Sami Angle, vaan Aleksi Vout. Hetkonen, nyt on kyllä tulosliuska sen verran sekaisin, että kyllä siinä Hannu Etupaltta on siellä 4. Viidentenä Sami Angle, kuudentena Aleksi Voutilainen, joka lähtee ohittamaan jotakin. Olisiko kierroksella jäänyt kuski? Niin, mun kyllä Voutilainen on tosiaan mun liuskas kuudentena ja Timo Harjuhan on kierroksella jäänyt. Kyllä vain. Kärjessä siis Pete Salmenius muiden virheiden myötä tasaisella ajolla nostanut itsensä kärkeen. Toiseksi noussut Jani Angle veti tuossa pihalle ohittaessaan. Eipäs vetänytkään, vaan ihan omasta virheestään Jani Angle hyvän ulkoilija. Uuden virheiden myötä ne osut takaisin kakkoseksi. Kolmantena Mikko El. Juu. Etupaatta mennessä taas vetää leveäksi, siinä oli lähellä ettei spinnannu. Ja nyt tosiaan kun Elf kolmantena, Etupaatta neljäntenä, niin Angle ajaa tuossa Salmenius kiinni.
Ja nyt, jos lähdetään uudestaan spekuloimaan, tietty tässä kun kisa on vielä puolessa välissä ja kärkipaikka on vaihtunut useampaan kertaan, niin on ehkä turhaa, mutta spekuloidaan silti. Eli nyt, jos Hannu olisi neljäntenä maalissa, Angle voittaa, niin sittenhän meillä olisi todella herkulliset asetelmat viimeiseen kisaan. Ja korjataan, me ollaan sanottu Petri Salmenius koko kisa, mutta se on Petri Salmenius. Ja Petrihän on tällä hetkellä siellä 10 pisteessä 14 pisteellä. 25 pistettä olisi tulossa, eli nousisi 39 pisteeseen, mutta jos Hannu ja Jani ottaa hyvät sijoitukset, niin ei täällä ole kuitenkaan Petrillä asiaa tuohon mestaruustaisteluun. Mutta hyvältä kyllä kumminkin näyttää. Ja Mikko Elf siis kerran tällä kaudella 0 pistettä, mutta kuitenkin 4 paalupaikkaa. Harmi, ettei niistä pisteitä jaeta. Elf taitaa olla trelleen oma Hamilton. Sieltä hyvin näyttää. Sen sijaan siitä kartaa Juho Väänänen varikolle. Niin joo, meillä alkaa, mutta ensimmäiset varikkokäynnitkin tässä tullaan ja sieltä meinaan on sitten Mikko Elf tulossa varikolle. Hannu Etupoltta ei ole vielä tulossa varikolle, eikä myöskään Sami Angle. Aleksi Poutilainen sen sijaan on tulossa varikolle myös, sekä Kai Nurmi, Harri Asiala, Matti Kuusala. Tai sitten tämä on täysin taktista huijausta. Hämätään, että ollaankin menossa varikolle, mutta ei tulekaan. Niin, tai ehkä siellä haetaan imua niin kuin Alonso Bahrainissa. Totta sekin. Nyt kun katsotaan tuossa sitten tuota kärkikamppailua, niin Jani Anglen viimeisin kiekka 19.5 kärjessä Salmenius jo saman ajan. Erohan heillä on toi vajaa sekunti, eli tosta ei enää kierrosaikoa katsomalla se ero näy, mutta niin kuin kuvasta näkyy, niin Angle on ihan siinä perässä kiinni ja ohitus on vaan ajan kysymys, voisi sanoa. Sillä on Matti Kuusela tulossa kierroksella ohitettavana, se voi sekoittaa tätä soppaa aika paljonkin. Siinä kuitenkin Kuusela kaartaa varikolla, taitaa Samilla olla repläyssä. No näinhän se on kyllä. Aleksi Voutilainen ensimmäisenä varikolle kärkiporukasta. Katsotaan kyllä kauan tuossa toppi. Ai, Aleksi vetää siinä monta ruutua ohitse oman pilttuun ja joutuu peruuttamaan ja ottamaan uusiin. Siinä kyllä meni kallista aikaa. No, sit kun näihin formulavertauksiin on lähetty, niin se oli kuin Nakajima ekassa kisassa. Niin, Nakajima, kyllä mä muistan, että semmoista kuskia on ollutkaan, jolla ei ollut Fukushimaa, vai mikä se oli. Siellä kuitenkin Angle sitten haastaa Petri Salmeniusta kärjessä, ja jos tässä kerran varikolla ollaan tulossa, niin itse ainakin olen sitä mieltä, että vähän turhaa tuossa nyt on nahistella ja päästä Elppiä lähemmäs. Eikä Hannukaan kaukana ole siinä sijalla 4. Ei. Nyt tosiaan on jännä katsoa sitten toi kasa, eli Elfihän on ottanut selkeästi kärjen kiinni nytte. Ja Hannukin Salmenius varikolle on lähestynyt. Eli nyt sanotaan, että nyt on Anglelle tärkeät kierrokset. Salmenius muuten ajaa myös varikon seinään tossa sisätulossa. Katsotaan muistaaks ottaa korjausmoodin pois. Eli siinä meinaa menettää paljon. Kyllä, nimittäin näyttää vielä siltä, että voi olla, että tämä voittotaistelu ratkaistaan edelleenkin tämän kolmikon välillä, vaikka tässä on itse kukin käynyt pihalla. Ja nyt on hyvä seurata, nimittäin Sami Angle oli 8 sekuntia Petri Salmeniuksen perässä. Eli nähdään suurin piirtein, kuinka paljon Salmenius menettää aikaa, jos ei ottanut korjauksia pois. Salmenius edelleen ruudussa, myös Sami Angle. Salmenius on edelleen ruudussa, Sami Angle ohittaa ja Petri Salmeniuksen kisa menee siinä. Aikaa palaa, hän on edelleen ruudussa, unohti ottaa korjaukset pois. Siinä luinkin pieni virhe, kuin osua varikko seinään, varikon sisään tulossa ja menettää minuutin. Siinä meni kyllä Petriltä voitto tänään. Nyt vasta lähtee liikkeelle Petri Salmenius. Samalla Angle tulee sisään.
Elf sen sijaan jatkaa radalla. Sekä myös Hannu Etupaltta tulee myös varikolle. Aivan. Hannu Etupaltta, taktiikkanero vuosien takaa, voittanut monta mestaruutta varikolla. Miten käy tänään? Hannu Etupaltta sieltä 4, Jani Angne sieltä 1. Nyt eletään sitä aikaa, milloin Mikko Elfin täytyy painaa. Nyt tarvitaan niitä aikaa jo kierroksia. Mikko Elfillä kisan nopein kierros 1.18.104. Ylivoimainen kisan nopein kierros tähän asti ja katsotaan minkälaista kierrosaikaa Mikko Elf pystyy vetämään. 1.18.8 on ollut edellinen kierros. Ja kierrosajat ovat huonontuneet tossa. Ensimmäinen sektori 34.5. 10 kovempaa menossa. Etupaltta näyttää hieman hävinneen tuossa stopilla. Nyt on mielenkiintoista katsoa, kun Harry Asiala on tuossa kakkosena. Siinä on jonkun verran eroa, mutta miten käy, että hidastaaks Asiala Anglen ja Etupaltan vauhtia tuossa, jos Elf on vielä pitkäänkin tuolla radalla. Ja Mikko Elf kakkosektorin uudet pohjat. Nyt näyttää kyllä Mikko Elfin ajo hyvältä. Vielä jos pystyisi jatkamaan kierroksen tai kaksi. Ja kyllä, nyt kaartaa varikalle Mikko Elf. Nyt jännätään, mitenkä käy Hannu Etupaltta, Jani Angle ovat siellä keskisektorilla vasta menossa. Petri Salmenius kyllä hävisi tuossa varikolla aikaa ja menettää kyllä taistelun kilpailun pohjoitusta. Mikko Elfi siellä ja kaasuttelee, päästäkää jo. Jani Angle kartaa vasta viimeiseen mutkaan. Mikko Elf sammuttaa autonsa lähtiessään varikolta. Siinä taisi mennä jopa puoli sekuntia, vajaa sekunti, mutta taitaa kumminkin helposti kaartaa takaisin kärjessä. Siinä ei nyt kyllä Jani Angle pysty vastaamaan Mikko Elfin iskuun. Ja Mikko Elf nousee sieltä 3 varikkastappien jälkeen kärkeen. Loistavaa työtä. Ja Salmenius tosiaan putosi kärkipaikalta 7. Keltaisia lippuja siellä leuhutellaan, kun siellä on ajanut ulos. Ei näytä kukaan olevan pihalla. Siinä kyllä nyt on Harri Asiala pahasti. Ei ole mitenkään pahasti kierroksen ohjattavana, vaan Harri Asiala on toisena Mikko Elfin takana ohittanut Jani Angen sekä Hannu Etupaltan. Missä vaiheessa Harri on käynyt varikalla? Harri Asiala on ensimmäinen kuljettaja, joka ei ole vielä käynyt varikolla, eli tästä johtuu tämä tilanne. Kyllä nyt on varikolla nähty aikamoista dramatiikkaa sekä myös radalla. Sitten siellä Harri Asiallakin kartaa viimeisenä miehenä varikolla. Joo, katsotaan miten Asialalle käy. Siinä oli näköjään Kai Nurmi hänen ruudussaan ja hirveätä säätämistä Asialallakin, että voi olla, että Salmenius kuittaa. Täällä nyt on sitten monennäköistä vääntöä, että onko se Petri vai Pete Salmenius. Tuossa palvelu näyttää, että Petri Salmenius, mutta vanhasta muistestani kyllä kaivautuu tämä, että hän olisi Pete. Joo, eiköhän se ole silleen, että Petri on ajanut tämmöisellä aliaksella. Vähän niinku Kimi Matiaskin vetää ihan Kimi Räikkös nimellä formuloita, niin Petrikin on vetänyt tämmöisellä vähän katuuskottavammalla Petellä aikaisemmin, mutta ehkä tää R-Factor 2 rekisteröintisysteemi pakotti hänet käyttämään tätä kasten nimeään. Juurikin näin, ja siinä sitten samalla Petteri Kantokari keskeyttää. Siellä 4, hetkonen, eipäs korjaansa. Nyt on Timo Harju kierroksella jäänenä. Sitten kyllä Aleksi Voutilainen menettää nyt kyllä arvokasta aikaa siinä kierroksella ohjattavien kanssa. Timo Harju siinä hiukan tuottaa hankaluuksia. Siinä pääsee sitten... Kylläpäs nyt on tulospalvelu jälleen sekaisin. Kuitenkin 20 kierrosta kisaa ajettu ja kärjessä edelleen Mikko Elf. Näin sitten, kun puolikisa on pyörähdelty ja spinnailtu ja evotettu varikolla, niin jälleen kerran siellä on Mikko Elf, Jani Angle, Hannu Etupalta samassa järjestyksessä kuin kisaan startattiinkin. Lähes.
siinä on sitten jokainen vähän tehnyt omanlaisia virheitä ja sijoitukset pysyy kuitenkin lähes vaihtumattomina. Tällä hetkellä kisan onnistujina voisi kyllä nostaa tuo Aleksi Voutilaisen, nimittäin on kyllä noussut hienosti sinne sijalle 5 ton aika jo jälkeen, ja Sami Angle myös hienosti neljäntenä. Sen sijaan epäonnistuneeksi voisi ottaa ton Air Force Blumi, joka taisi siinä ulkoilla parinkin otteeseen kisan alkupuolella. No ilta. Jahas, sieltä saatiinkin Air Force Blumin linjoille. Mites siinä kisassa nyt noin pääs käymään? No se oli sitä taattua husalaatua. Taattua husalaatua, elikkä kova startti, hyvä aika jo, sitten kun lipsahti seinille vai kanttariin, vai miten sinä kävi, kerroppa Suomi sanoi. No mä en tiedä, voi olla, että johtui siitä, että testailu ollenkaan täydellä tankilla, vaan hakkasin pelkässä kuolissa, ja sitten oli vähän ongelmia ton setin kanssa. Toisaalta tuntui paremmalta kuolissa, mutta sitten taas toisaalta lipsu koko ajan, mihin sattuu. Sitten tuli sellainen amatöörivirhe, että vasemmalle taittuvassa käänsin oikealle ja seinään. Ai. Taattua husalaatua. Kiitoksia Husa tähän väliin ja katsotaan kisan jälkeen lisää. Tilanne näyttää nyt kyllä puuroutuneen siihen malliin. Siellä on Mikko El kärjessä. Jani Angle jäänyt tommosen reilun sekunnin siinä toisena. Kolmantena Hannu Etupaltta jäänyt 3 sekuntia Jani Angleista. Ja sitten takana 10 sekunnin päässä Sami Angle sijalla 4. Siellä 5 Aleksi Voutilainen ja 4 sekuntia tästä Sami Angleesta. Voutilaisen takana sitten sijalla 6 Harri Asiala jäänyt 30 sekuntia. Harri Asialan takana sitten epäonnistuneen varikkokäynnin tehnyt Petri Salmenius sijalla 7. Siellä 8 Harri Korjaan Kai Nurmi jäänyt sitten jo minuutin sijasta 7. Elikkä aika puuroutunutta on tää top 10 taistelu ainakin peräpääosalta. Siinä sitten Kai Nurmen takana 30 sekuntia jääneenä Matti Kuusela. Sitten Matti Kuuselan takana sijalla 10, Juho Väänänen 5 sekunnin päässä. Ja sitten Juho Väänäsen takana Timo Harju jäänyt kierroksen Juho Väänäsestä. Pistetä kumminkin noiltakin sieltä on tulossa. Siellä sitten Timo Harju ulkoilee pikkusen radan viimeisessä mutkassa. Harri Asialakin siellä vetelee vähän leveitä linjoja. Nythän tässä voitaisiin katsoa sitten vähän pistetilannetta. Siellä sen sijaan sitten Jani Angle ottaa tänään 20 pistettä luultavasti. Ja Hannu Etupalta kolmannelta sieltä pokkaa 18 pistettä, eli vain 2 pistettä kaventuisi tuo ero. Nyt kyllä täytyisi Jani Angleen puristaa ohitte tuosta Mikko Elfistä, jotta saataisiin se pistetilanne pikkusen paremmaksi tuohon viimeiseen kisaan ajatellen. Sami Angle sen sijaan sieltä 4 saisi 16 pistettä samalla kun Timo Harju keskeyttää. Niin, siis Sami Angle sieltä 4 keräsi semmoset 16 pistettä ja Sami Angleella tällä kaudella on. Hän on sillä pisteessä 14, eli nousi sieltä komiasta top 5 näiden keskeytysten ja poissaolojen myötä. Joo, siellä on kantokarikin keskeyttänyt näköjään, eli siellä on nyt top 10 vaan kisassa. Joo, ja Timo Harju tosta keskeytti viimeisimpänä, että siellä on enää 10 kuskia jäljellä. Juho Väänänenkin. Kuinkas monta siellä nyt on jäänyt kierroksella? Joo, siellä on enää 7 kuljettajaa samalla kierroksella. Joo, Salmenius on nyt sit saanut Asiala ajettua kiinni, eli siivoivia sija vaihtuu. Sitten jos katsoo tossa noin, niin Sami Angle on ajanut tommosta. No itse asiassa on tullut virhe viime kiekalla, 1.18.9 ollut kiekka, mutta sitten ollut 1.29 edellinen. Katsotaas, Voutilainen siinä takana on vetänyt nyt kuitenkin pikkusen kovempaa, eli Voutilainen saattaa ajaa vielä ton Sami Anglen kiinni. Joo, ja tuossa kärjessä, kun katsotaan, niin Mikko Elfa jo 1.19.5 ja
takana sitten Jani Angle, Hannu Etupaltta ajoi molemmat 1.18.8, eli otti 80 kiinni tuota meidän johtajaa, ja saa nähdä. Ero on kumminkin sellainen 3.5 sekkaa, että tässä voi tapahtua vielä mitä tahansa. 8 kierrosta jäljellä kisa. Elfillä kuitenkin taas parantunut tuo kisan nopein kierros, on nyt 1.18.0. Ailahtelevaa on kyllä Elfin vauhti. Joo, täällä on tosiaan niin kuin varmaan tullut taas joku virhe. Kuitenkin noin tehottomat autot ei vaadi kauhean isoa virhettä, kun menettää aikaa paljon. Jos on yksi pitkäksi mennyt jarrutus tai leveäksi mennyt mutka, niin se on se ulostulo kärsii, ja näillä tehoilla sitä vauhtia ei paljon kerätä. Sitten elpetään seuraavalla kierroksella kisan nopeamman kierroksen 1.17.959, ja siinä takana sitten Jani Jangle 1.19.0. Ero kasvaa 1.1 sekunnilla, ja Hannu Etupalta nakuttaa saman kierrosajan kuin Jani Jangle. Elikkä taisi olla harhaa vain tämä meidän takaa-ajokuvitelma. Sitten on Petri Salmenius keskeyttänyt kilpailuun. Mitä siellä tapahtuu? Siinä ai, Petri Salmenius lähtee ohittamaan jotain kuljettajaa. Nyt ei kyllä jälleen kerran. Harri Asialaa! Petri Salmenius lähtee ohittamaan Harri Asialaa tuolla pitkällä takasuoralla. Siinä Harri Asiala tekee Lewis Hamiltonit ja painaa Petri Salmenuksen suoraan heinäpaaleihin. Siinä kyllä Petri Salmenius painaa suoraan päin teräsheinäpaalta ja meno tyssääkö seinää. Mitä sä oot, Sami, mieltä tämmöstä tilanteesta? No nyt vois sanoa niin kuin toi Alonso, että se on hyvä, että on nää uudet ohitussäännöt ja saa ohittaa mistä haluu. Salmenius koitti sitä, mutta heinäpaali oli kovempi. Joo, siinä kyllä asialla teki Roosberg ja toisaalta taas sitten Petri teki Hamilton, että ohitetaan radan ulkopuolelta, mutta tällä kertaa siellä oli sitten vähän kovempaa seinää vastassa. Siinä vaihtui tuohon keskeytykseen tosta noin vaan yhtäkkiä. Mutta ottaako Mikko Elf ensimmäisen voittonsa, ensimmäiset pisteensä tässä sarjassa 4 paalupaikan jälkeen? Nyt se on lähempänä kuin koskaan. Jani Angle siellä 2 jäänyt jo 5,7 sekuntia ja jää edelleen 5 kertaa matkaa maalle. Siellä on myöskin Sami Angle pudonnut tuosta Etupalta ja Angleen vauhista. Korjaan, Jani Angleen vauhista, ja erokin kasvaa siellä. Sen sijaan sitten voitaisiin katsoa, että onko toi Aleksi Voutilainen saanut Sami Anglea kiinni. Nimittäin heidän ero on vaan tommoset 2.5 sekuntia. Jälleen kerran ailahtelee Elfin kierros, että 1.19.2. 1.5 sekuntia hitaampaa kuin ajoi edellisellä kierroksella. Elikkä Elfiltä ei tota yhden kierroksen vauhtia puutu, mutta kun pitäisi ajaa 2 peräkkäin, niin sitten meinaa pikkusen tulla vaikeuksia. Angle siinä kuitenkin turvallisesti 4.5 sekunnin päässä. Eikä pysty Voutilainenkaan haastaa tätä Sami Anglea sieltä 4. Joo, nyt näyttää, että täällä on sijoitukset aika vakiintuneet, eli siellä on tosiaan Jani Angle sen verran perässä ja Etupalta ei pysty vastaamaan, eli ainoa nyt mikä tossa on, niin Voutilainen, Sami Angle, mutta siinäkin on ero nyt ja Voutilainen on mokailu tossa aina välillä. Nyt on 18.8 edellinen kiekka, kun Sami Angle ajo 19.5, että siinä on 70 otettu kiinni, mutta vielä on eroa toi
reilu sekunti, että kyllä siinä on mahdollista vielä ohitusta yrittää. Siellä sitten Hannu etuvalta puristaa kaikkensa ja yrittää ajaa Jani Anglia kiinni, ajaa siinä 1.19.4, kun taas Jani Anglia ajaa 1.19.8, eli 40 ottaa Hannu etuvalta kiinni ja ero on 2 sekuntia. Sen sijaan sitten Elfi painuu taas 0.5 sekuntia kovempaa kuin Jani Angle tuolla kärjessä, eli siinäkin ero vaan kasvaa. Saa nähdä, pystyykö Hannu tuossa enää mitään yrittämään. 4 kertaa matkaa maali. Siellä sitten Aleksi Voutilainen on ajanut Sami Angleen kiinni, eroa vain 6 kymmenystä. Tässä tarvitaan nähdä loppukisan viimeinen taistelu. Siinä ei tarvitse Angleen isoa virhettä tehdä, niin Voutilainen pääsee iskemään. Ja siinä itse asiassa näyttää, että Angleille menee linjat väliin vähän leveäksi. Nyt meni nämä mutkat ihan nätisti, mutta pikkusen missaa Apexin välillä ja sitten exitit on hitaita. Eli tossa voi olla, että Voutilainen vielä yrittää jotain lopussa. Voipa olla. Ja sitten meni Angle jo kerran leveäksi tossa. Kolmanneksi viimeisessä mutkas kävi nurtsilla. Siinä ei paljon mene, tässä on semmallinen mutka, mutta Voutilainen hiilostaa aika kovaa siellä. Etupaltta sen sijaan ajaa 30 kovempaa kuin Jani Angle. Ja on puristanut eron jo 1.5 sekuntia. Saa nähdä, riittääkö Hannun vauhti. Kierroksen jäljellä 3. Ja nyt näyttää kyllä Mikko Elfin meno sen verran rauhalliselta ja vakaalta. Ero kasvaa takana Jani Angleeseen, ero on jo 6,3 sekuntia. Kolmantena Hannu etupalta sekunnin päässä Jani Angleesta. Nyt kyllä siinä on Matti Kuusela kierroksella ohjattavana pahassa paikassa ja siinä joutuu Angle nostamaan. Mutta niin joutui myös Hannu etupalta ja on menettää autonsa hallinnan. On menettää etupalta autonsa hallinnan. Ja Sami Angles pinnas Voutilaisen edestä pihalle. Ja näin sieltä luultavasti kuviin saatiinko vai ei saatu. Sami Angle siellä sitten tekee sen kuuluisan virheen, mitä siinä jo pikkusen mietittiin, että mitenköhän vaan käy, kun Voutilainen pääsee puskuriin kiinni. Katsotaan sitten, ensimmäinen Angle on ohitettu, niin katsotaan miten käy, kun etupalta pääsee tuon Jani Angleen niskaan kiinni sieltä 2. Ero on 1,4 sekuntia. Etupalta sai siinä parikymppää kiinni jo ensimmäisellä sektorilla, kaventaa eron sekuntiin. Hurjalla jarrutuksella kyllä etupalta tulee tuohon takasuoran jälkeiseen mutkaan, kaventaa eron 90 ja taitaa siinä Anglellakin alkaa jo punttu tutisemaan. Liekkö sitten taisi etupalta ajaa kierroksen pitempään tuo ekastinti, että siellä on tuoreimmat renkaat alla. Kovasti yrittää kyllä etupalta nähdä, että vielä pikkusen jo käydään kanttarillakin. Sieltä sitten Mikko Elf lähtee viimeiselle kierrokselle, johtaa Jani Anglea hetkonen vain 3 sekunnilla. Siellä on Mikko Elfin edellinen kierros 1.22.6. Siellä otti Elfi ja toi Angle kiinni tuommoiset 3 sekuntia, että sillä taitaa sitten Elfi vaan varmistella tai sitten on tullut jonkinlainen virhe. Etupalta sekunnin päässä Jani Angleesta siellä 3. Saa nähdä, mitä tässä vielä käy. Nyt jos Elfi vielä tämän voiton mokaa, niin sitten en kyllä tiedä miksi kuninkaaksi Elfi kruunataan tämän kauden jälkeen, mutta toivotaan nyt, että mies pääsee ehjennehoin maaliasta. Joo, tossa on koko kärki aika tiiviissä nipussa, katsotaan kestääks kaikilla hermo vielä tuon viimeisen kiekan, joka kohta alkaa. Vai onks tää jo viimeinen kierros? Tämä on viimeinen kierros. Ai jaa, kun taas tiedät, miten toi näyttää noin kiekat. Se näyttää 34,9. Okei.
Silloin se on varmaan aika lähellä loppua. Kyllä, Mikko Elk kaartaa viimeiseen mutkaan. Viimeinen jarrutus, viimeinen apeksi. Siitä niin tuikkaa Mikko Elk pääsuoralle ja voittaa. Ensimmäisen osakilpailunsa 4 paalupaikkaa, 1 voitto. Mikko Elk onnea voitosta. Kani Angle ottaa toisen sijaan, Hannu Jutupatta pääsee kuitenkin siihen sekunnin päähän. Kani Angle kuitenkin sai puserrettaa tuolla viimeisellä kiekalla sen verran kovempaa, että ei päässyt Hannu yrittää. Löpö lopussa, kun ajaa noin hiljaa tuot. Meidän Angle nimittäin tulee kohta vielä ohitte. Ihan tässä lopussa. Joo, näyttää kyllä siltä, että Loutilani joutuu todellakin säästelemään tätä bensaa. Siitä siis on Aleksi Voutilainen sieltä 4, Sami Angle sieltä 5 maaliin. Siellä sitten Harri Asiala vielä keskisektorilla viimeistä kierrosta matkalla sieltä 6. Sieltä 7 sitten Matti Kuusela. En ole aivan varma, oliko ensimmäinen Trelle-kisa, mutta Matti Kuusela sieltä 7, 2 kierrosta kärkeä järjeltä jääneenä. Sieltä 8 Jyrki Väänänen, 2 kierrosta kärjelle jääneenä. Ja sieltä 9 Kai Nurmi, 3 kierrosta jäljessä. Petteri Salmenius 10, tänä ensimmäinen keskeyttäjistä. 11 Timo Harju, 12 Petteri Kantokari, 13 Joni Ahvenainen, 14 Rauno Kokko, 15 Eero Forsblom, 16 Eero Klami, 17 Pertti Uppala. Ja näin on taidettu saada kaikki maaliin. No, mitä sä oot mieltä? Mikko Elf sai kerrankin sen voiton, minkä hän ansaitsi. No, Elf on ajanut hyvin muun muassa tuossa F3-kaudella, eli kyllähän nyt hän niinku ansaitsi ton voiton ihan selkeästi. Taas tuli pikkusen noita kämmejä, mutta ei se mitään, kun ruutulipulla ensimmäisen. Kukaan ei muista mitään muuta kuin paalupaikat, nopeimmat kierrokset ja voittajat. Mikko Elf taisi pokata tänään ne kaikki. Aivan. Ei tullu ihan kuitenkaan tätä niin sanottua Grand Slamia, vai mikä tää on, tää joku Bernien lempparitermi, että johtais vielä koko kisan. Vai mikä tää nyt on? Ne, eikö se termi on kaikille tuttu, teki hutut, mutta saa nähdä. Niin, Berni ei tiedä oikeista mestareista mitään. Ei tiedä. Oltaisinko tänne saatu selostamoon ketään? Ei olla saatu. On katsotaan tässä nyt parisen minuuttia, saataisiko tänne ketään haastattelu. Nyt kyllä näyttää siltä, että ei tänään haastatteluita. Saatiinpa sieltä! No, on tossa toi Husa. Husahan me tässä otettiin jo kesken kisaan. Joo, mutta Hannu Arkanumikin on tuolla. Saatiin ehkä. Hannu Etupalta, saan jotappa siitä Hannu käsittely. No niin, Hannu, pystyt sä jo kommentoimaan? Sä näytät mutetulta. Juu, pystyn. Kuuluuko hyvin? No niin, nyt kuuluu. No, aika jo sujuu aika paljon paremmin kuin aikaisemmin sulla. Mites? Joo, mulla on ollut aikaisemmin ongelmia aikaajon kanssa, että mä en saanut mitään toimimaan oikeasti missä, että nyt tuntui tosi hyvältä ja siltikään tullut oikeastaan hirveän hyvä aika, mutta sija oli ihan ok. Kisassa auto toimi sitten paljon paremmin onneksi. Joo, kerros tää vielä tää moka, kun kattis siinä, eli Joni Ahvenään edessä spinnasti, niin mitäs siinä oikein nyt tapahtui? Aika helposti näytti lähtevän mopo käsistä. Joo, näin siinä hiukan ennen kuin siihen katselin, että jaha, siellä mennään ulos. Ja sitten tulikin yllätyksenä se, että siinä oli se valli, josta
se pomppasi sitten suoraan poikittain radalle ja siinä vaiheessa sitten tuli multikakka housuun ja hirveällä paniikkiliikkeellä just sain väistettyä, ajauduin linjalta pois, siellä on ne marblet ja siitä lähti ensimmäisen kerran sladiin, sai sen haltuun, mutta oli ihan väärällä linjalla. Ajauduin siitä sitten vielä uudestaan tonne noin marbleille ja sieltä se sitten lähti. Joo, mutta muutkin näkyy vähän mokaali, niin sait sitten parannettua sijaa. Nythän lähdetään aika hyvästä pistejohdosta sitten tuohon viimeiseen kisaan, eli mitä veikkaat, tuleeko olemaan varmistelua viimeisessä kisassa mestaruuden kannalta? Mikä siellä on pistettyä, mä en itse asiassa tiedä tarkkaan. Hannulla on 567 pistettä ja Katilaa korjaa Jani Angle 56 pisteellä. No eipä siinä sitten niin hirveästi eroa ole. Eipä siinä niin hirveästi ole. Saadaan vielä hyvä jännällä viimeinen kisa. Joo, ei siinä sitten muuta. Onko sulla vielä jotain omaa kommentoitavaa tähän näin? Haluatko haukkua jonkun tai muuta vastaavaa? No, eipä tässä mitään haukuttavaa, että eipä siitä nyt voi kattista syyttää, jos ulos ajelee ja sieltä sinkoo himokkeen kautta takaisin. Anglen kanssa pirun hyvää kisaa. Pakko kiittää. Sai painaa ihan täysillä lopussa, eikä saanut silti kiinni. Jees, ja nyt sitten tässä näin kaupallisia tiedotteita tähän väliin, koska me emme ole maksukanava. Eikä toinen päivä 6. Grand Casino Helsinki, Trellejen pokeriturnaus. 1.5. mennessä pitäisi ilmoittautua sisään. Buy-in lähtökohtaisesti 107 euroa. Ja sillä maksetaan pöytä plus sitten tietenkin voittajille pottia. Eli kaikki vähänkään trelleistä ja pokerista pitävät, niin ilmoittautukaa sinne. Tosiaan Grand Casino Helsinki aivan siinä ytimessä pääsee julkisilla ja autollakin. Ja varmasti yöpaikkojakin löytyy pääkaupunkiseudun trelleiltä. Kyllä vain, eikä taida ihan inkkaripokerista kuitenkaan olla kyse tällä kertaa. Joo ei, nyt pelataan ihan aitoa oikeaa Texas Hold'emia herrasmiesmäisesti. Joka minun mielestäni taas ei ole yhtään hyvää. Kyllä inkkaripokeri on se paras mahdollinen pokeripelu alusta. Mutta nyt näyttää kyllä siltä, että olisiko tällä Air Force Plumilla jotain lisättävää edelliseen haastatteluun. Eipä näytä olevan, eli tämä oli siis trelle.net mekanikappi kisa 4 mid-ohjasta kisan suhteen päätökseen. Käykää tsekkaa trelle.net. Sieltä löytyy Suomen kovin simuliiga, ainut R-Factor 2 liiga Suomesta. Veikkaanpa väittää niin. Sieltä löytyy myös iRacing sekä GPL-puoli, eli sinne vaan kaikki mukaan ajelemaan suomalaisten seka. Kiitoksia Sami, kiitoksia Jaakko, kiitoksia Hannu, kiitoksia Eero. Minun puolestani hyvää yötä. Joo, mun puolesta.